Kilpailemme taas miljoonasta markasta. Selvä on. Pelaat siis yksin. Saisinko nimesi? Onnea matkaan. Toivottavasti olet valmis. Ensimmäinen kysymys on arvoltaan 500 markkaa. Hyvin vastattu. Voitit 500 markkaa. Katsoppa tätä. Se on 1000 markan arvoinen. Vastauksesi on 1000 markan arvoinen. Toistaiseksi menee hyvin. Katsopa tätä 2500 markan kysymystä. Sinulla on nyt 2500 markkaa. Sinulla on 2500 markkaa, mutta voit silti joutua lähtemään tyhjin käsin. Toivottavasti niin ei käy. Vilkaisepa tätä kysymystä. Se on 5000 markan arvoinen. Mieti rauhassa, sillä sinulla on vielä kaikki kolme oljenkortta. 50-50, kilauta kaverille tai kysy katsomolta. Oletko aivan varma vastauksesta? Se on oikea vastaus. 5000 markan arvoinen. Kaikki kolme oljenkortta ovat vielä käyttämättä. Tämä on viimeinen vaihe, jossa voit joutua lähtemään tyhjin käsin. Olet nyt 11 askeleen päässä miljoonasta. Kysymyksen arvo on 10 000 markkaa. Se kuuluu näin. Lukitaanko C? Vaikutat varmalta. Ja syystäkin, sillä voitit juuri 10 000 markkaa. Sinulla on nyt 10 000, jota sinulta ei voida ottaa pois. Yritetään kasvattaa palkintosummaa seuraavalla kysymyksellä. Tässä se on. 15 000 markkaa. Mieti rauhassa, sillä sinulla on vielä kaikki kolme oljenkortta. 50-50, kilauta kaverille tai kysy katsomolta. Haluatko varmasti vastata tähän? Valitan. Vastaus on väärin. Oikea vastaus oli B. Saat tänään mukaasi 10 000 markan shekin, joten et joudu lähtemään tyhjin käsin. Tervetuloa toistekin tavoittelemaan miljoonaa.